Mitenkä meni? Ihan hyvin meni tuo. Vähän jäi tuo viimeinen klippi kaavas. Kaavas muuten tuntui ihan hyvälle. Kuuleman mukaan joku 87. Ihan hyvä veto. Ei siinä ole. Kyllä sillä kaavi on varmasti päästä. Millä fiiliksillä lähtee nyt? Kahvia ajoihin? Hyvillä fiiliksillä tulee semmonen 240 Volvo tuolta vasta. Mutta ihan hyvälle näytti se kaverin ajaminen tuossa. Että eiköhän myös saada ihan kivaa pari ajoa tuossa aikaa. Finaalit ajettu. Joo, finaalit ajettu ja Helsteini oli vastassa siellä. Tällä kertaa jäimme kakkoseksi. Mutta ajot meni hyvin. Paremmalle hävittiin tällä kertaa. Mutta hyvää fiilisiä päivästä, koska viikko oli aika vaikea. Aatussa on ollut kaikenlaista ongelmaa ja probleemaa. Saatiin kaikki selätettyä. Aatu toimii ja kyllä se on nyt parempi ajoitus. Tuntuu ihan mopeilta. Tästä on kiva jatkaa seuraavaksi.